No niin, terve. Mukava, että tänne pääsi kuitenkin tämän verran paljon ihmisiä tänään. Tätä mitä me tänään käydään läpi vähän tässä on nuorten taloustaidot. Ja vähän mitä se siihen kuuluu. Itse mun nimi on Lukas Lundgren ja mä oon itse opiskellut täällä kansainvälistä kauppaa BBA ja MBA-tasolla. Vaan hyviä kokemuksia. Mukava tulla tänne takaisin. Käydään vähän läpi. Tässä on tämän päivän agenda, vähän tuo aikataulu nyt on vähän mitä se on, mutta ainakin tuo järjestys pitää paikkaansa. Että, meillä on täällä sitten esitellään, ketä me ollaan ja sitten sekä osuuspankki, Asunto Björndal ja K6 sekä ulosottolaitos sitten vähän mitä tietää esitystä ja jokaisen esityksen jälkeen saa kysyä ja jotain kysymyksiä jos on, mutta tämän tilaisuuden jälkeen me ollaan täällä tämän jälkeen niin saa tulla oikein puhumaan jos kuullaan. Joo, mutta aloitetaanko Nuorkauppakamarin presentaatiolla ja täällä kollega mukana, joka saa vähän ottaa mikin. Joo, kiitos Lukas. Huomenta vaan, Sentria ammattikorkeakoulu. Mun nimi on Juho Hietala. Mä oon Kokkolan Nuorkauppakamarin jäsen vuodesta 2018. Olin viime vuonna kamarin puheenjohtaja ja tänä vuonna on sitten hääräillyt tuossa Suomen nuorkauppakamareiden C-alueen aluehallituksessa varapuheenjohtajana. Ensi vuonna on sitten puheenjohtaja aluehallituksessa. Pari sanaa Nuorkauppakamarista, mitä on Nuorkauppakamari ja sen jälkeen kerron vähän, että mikä ihmeen nuorten taloustaidot-projekti. Suomen Nuorkauppakamarit on osa tällaista järjestöä kuin Junior Chamber International eli JCI. Ja JCI on tämmöinen kansainvälinen alle 40-vuotiaiden vaikuttamis- ja kehittämisverkosto. Nuorkauppakamarin tavoitteena on kehittää jäsenistöään oikeastaan olemaan parempia johtajia, alaisia työntekijöitä ja oikeastaan toimivampia yhteiskunnan osasia. Sellainen juttu Nuorkauppakamarista, että Nuorkauppakamari on ylivoimaisesti halvin tapa kehittää itseään sekä omia työntekijöitään. Eli tässä on vinkki kumppaneillekin, että jos teillä on työntekijöitä, jotka täyttää tuon alle 40-vuotiaiden kriteerin, niin vinkkiä vaan heille. Meillä on rekry auki niin sanotusti. Nuorkauppakamarit tekee Suomessa, meillä on 68 paikalliskamaria, tehdään projekteja pitkin Suomea erilaisia. Meillä on vastuullisen bisneksen viikkoa, tämä nuorten taloustaidot, sitten on tuottava idea, ollaan tuotettu johtajuusbarometri viime vuonna, tehdään se uudestaan ensi vuonna, eli tutkitaan vähän, että minkälaista johtamiskokemusta, minkälaisia mielipiteitä alle 40-vuotiailla on suomalaisen yrityskentän johtajuudesta. Tuossa on vähän somelinkkejä, käykää tsekkaamassa, mitä niiden takaa löytyy. Kokkolan Nuorkauppakamari on perustettu vuonna 1970 ja me ollaan osa Suomen Nuorkauppakamareiden alue C:tä. Kokkolassa me ollaan vuosien mittaan toteutettu kans hyvin laajasti projekteja ja tapahtumia, ehkä näkyvimpiä vuosien mittaan kokkolalaisille on ollut vuoden kokkolalainen tai pari vuotta sitten tehty vielä positiivisin kokkolalainen. Ja sitten on ollut joulupuu. Viimeinen joulupuu oli vuonna 2020. Tommi ehkä muistaa, niin taisi olla. Kyllä, joo, Valtiaralla. Sitäkin tehtiin toistakymmentä vuotta. Sitten tuottava idea, ja nyt ehkä viimeisimpänä olette ehkä jotkut nähneet somesta, ollaan tuotettu tämmöinen värityskirja, jota ollaan jaettu kaikille Kokkolan alueen ykkösluokkalaisille. Tällainen tuotettiin oikein kiva projekti. Meilläkin on tuossa noin somekanavat löytyy IG, Facebook ja linkkari, käykää tsekkaamassa mitä niistä löytyy. Me toimitaan kuitenkin ympäri vuoden ja kaikenlaista tapahtumaa löytyy. Sitten oikeastaan tästä projektista nuorten taloustaidot, mikä tässä on taustalla. Itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiö eli ITLA teki tutkimuksen tuossa 2018 jo, jossa silloin jo todettiin, että
Noin 10% suomalaisista nuorista on maksuhäiriömerkintä. Ja tämähän on sillä tavalla aika vakava juttu, että maksuhäiriömerkintä kuitenkin vaikuttaa ihan pitkälle elämään, siis 10-15 vuotta. Ehkä ulosottolaitos kertoo vähän tarkemmin sitten, että kuinka pitkälle oikeasti maksuhäiriömerkintä voi vaikuttaa, mutta sillä on kauaskantoiset seuraukset. Maksuongelmat alkaa pienistä summista ja ne kertyy sitten aika suureksi lumipalloksi. Eli sikäli pienikin summa johtaa suuriin ongelmiin. Nuorilla on tosi korkea kynnys myös avun hakemiseen ja oikeastaan siihen tämä projekti Nuorten taloustaidot on kehitetty ja Pirkanmaan nuorkauppakamari eli Pinkki järjesti ensimmäisen taloustaidot-kiertueen jo vuonna 2018. Tavoitteena on edistää nuorten taloustaito-osaamista ja pyritään ennaltaehkäisemään ongelmia eikä niinkään korjaamaan itse ongelmaa, vaan pyritään ehkäisemään, että ongelmaa ei lähtökohtaisesti koskaan syntyiskään. Käytännön vinkkejä, erilaisia proseduureja, millä voit seurata omaa taloutta ja sitten saadaan kumppaneiden kautta hyviä arvokkaita vinkkejä säästämiseen, sijoittamiseen ja oman talouden suunnitteluun ja niin edespäin. Tämä projekti on ensi vuonna osa Suomen nuorkauppakamareiden vastuullisen bisneksen viikkoa. Toteutus tulee olemaan suunnilleen ehkä keväällä, joskus myöhemmin siitä sitten tarkemmin. Siinä oli oikeastaan nuorkauppakamareiden resepti. Oikeastaan Lukas, haluatko kertoa, että miten seuraavaksi edetään? Kyllä, ja sehän liittyy aika paljon tähän taloustaidot, että jossain vaiheessa kuitenkin elämää, sanotaanko joka ikinen on jonkinlainen suhde, pankkisuhde, ja pankin kautta sitten käydään keskustelua sitten, jos tarvitsee ensiasunnon ostaa tai mitä siihen tarvii, että päästään siihen, että saadaan se ensimmäinen asunto ostettua tai niin poispäin. Ja sitten jos on vaikeuksia, tai siis miten se voisi edellyttää, että pystyisi niin kuin pitemmän päälle sitten se oma asunto tai sijoittaminen ja semmoinen. Ja siinä tulee OP-pankki kertomaan lisää asiasta. Ja tervetuloa tänne vaan, niin saatte. No niin, nyt kuuluu ääni. Hei, kiva päästä tänne vähän teille jutteleen. Tämä on itse asiassa mun eka kerta Centrialla, eli kiva vähän päästä katsoa, minkälainen meininki täällä on. Mä ajattelin aluksi vähän esitellä itteeni, on kivempi tietää, että kuka täällä oikein höpöttää. Mä oon tosiaan Kivisaaren Sofia, tuun tuolta OP Keski-Pohjanmaalta vähän teille puhumaan. Oon alun perin kotoisin Lapualta, eli semmoista eteläpohjalaista luonnetta löytyy vähän enemmän ja vähän välillä vähemmän. Koulutukseltani on taloushallinnon tradenomi. Lukion jälkeen kun valmistuin ylioppilaaksi, niin lähdin Vaasaan opiskelemaan ammattikorkeeseen ja parisen vuotta sitten sieltä valmistuin. Ja OP:lle mä oon tullut semmoinen 1,5 vuotta sitten. Aloitin kesätyöntekijänä ja pääsääntöisesti silloin toimin yritysasiakkaiden parissa. Sitten mä siirryin henkilöasiakkaiden puolelle ja tällä hetkellä sitten hoitelen ja auttelen asiakkaita niissä päivittäisissä raha-asioissa. Työ on tosi monipuolista, siihen esimerkiksi kuuluu kaiken muun lisäksi myös some. Eli silloin kun koulusta valmistuin, niin en ajatellut, että myös some-hommia pääsee tekemään, mutta niin siinä nyt vaan kävi. Sitten pikkusen Keski-Pohjanmaan osuuspankista ajattelin teille kertoa. Ollaan siis suhteellisen suuri pankki. Meillä on 3 täyden palvelun konttoria. Kokkolan lisäksi tosiaan Ylivieska ja Kalajoki. Ja sitten meiltä löytyy myös toimipiste tuolta Evijärveltä. Meiltä löytyy yli 80 eri ala-asiantuntijaa, eli ihan yritysasiantuntijoita, sitten löytyy lainapuolelta ja sijoitusneuvoja. Meillä on semmoinen reipas 61 000 asiakasta ja niistä yli puolet on meidän omistaja-asiakkaita. Tuosta omistaja-asiakkuudesta puhuu hetken päästä lisää, mitä sen käytännössä sitten tarkoittaa. Tänään ajattelin vähän kertoa nuorten ja opiskelijoiden pankkipalveluista, siitä omistaja-asiakkuudesta, korteista, pikkusen opintolainasta, säästämisestä, sitten, että
tuo Aspi-tili oikein olikaan. Sitten tärkeänä myöskin opiskelijan vakuutukset, minkälaisia hyötyjä niistä on. Ja viimeisenä sitten semmoinen pikku vinkki OP-mobiili ja mobiilimaksamiseen. Mutta eiköhän lähetä vaan eteenpäin, että pääsee sitten myös seuraavakin tänne esiintymään. Semmoinen, että jos mun puhe alkaa oikein menee pitkäksi, niin sitten jotain käsimerkkejä, että nyt Sofia lopeta, että seuraavakin pääsee. Me ollaan pankkina huomattu, että nuorten ja opiskelijoiden keskuudessa suositumpia palveluita on siis ihan peruskäyttötili, eli minnekä sitten esimerkiksi niitä etuuksia pystytään sitten maksamaan. Sitten erilaiset säästämisen palvelut, se on korostunut tässä vuosien varrella, varsinkin nuorten keskuudessa, että se on tosi semmoinen suosittu tapa. Toisella saattaa olla unelmia, mitä haluaa lähteä sitten toteuttaa, tai sitten voi olla ihan pahan päivän varalle. Ikinä ei voi tietää, mitä elämä tuo eteen. Sitten ihan pankkikortti on semmoinen aika oleellinen, että tuolla kaupassa kun käy, niin pystyy sitten makselemaan. Hetken päästä kerron vähän erilaisista vaihtoehdoista, minkälaisia sitten osuuspankki tarjoaa opiskelijoille. Sitten myös pankkitunnukset on semmoinen aika oleellinen asia, että pystyy niitä asioita hoitaa verkossa ja esimerkiksi sitten hakemaan myöskin kouluun. Semmoinen, minkä haluan erityisesti korostaa pankkipalveluista ja siitä turvallisesta asioinnista, on verkkopankkitunnuksien semmoinen järkevä käyttö. Tätä korostan kaikille asiakkaille iästä riippumatta. Ei ole mikään semmoinen, että vaan iäkkäille ihmisille, vaan myöskin ihan nuorille tulee joka kerta sanottua, että kun teillä on ne pankkitunnukset, niin miettikää oikeasti, että miten niitä käytätte. Eli vaan ne tiedot on teidän omissa käsissä ja sitten myöskin se, että ette ikinä laita niitä tunnuksia minkään linkin taakse, jos oikeasti ette tiedä, että tämä on semmoinen, niin kuin, että oikeasti teille on lähetetty semmoinen viesti. Valitettavasti nykypäivänä on tosi paljon huijauksia liikkeellä. Erilaisten tahojen, pankin, muiden viranomaisten nimissä tulee esimerkiksi tekstiviestillä semmoisia linkkejä, että hei, käy vahvistamassa maksu. Niin niissä tilanteissa niin ei missään nimessä kannata lähteä mitään viestejä availemaan. Että aina jos vähänkin epäilyttää, niin sitten vaan soittaa sinne pankkiin ja kysyä, että oletteko te oikeasti lähettänyt mulle tämmöisen viestin. Eli kannattaa vähän aina tarkkuutta sitten olla siinä asioinnissa. Se on vaan harmillista, jos ne tunnukset joutuu jonkun toisen käsiin, niin siellä on yleensä sitten kaikki ne varat ja rahat vaarassa. Sitten pikkusen tuosta OP-omistaja-asiakkuudesta ja sitten bonuksista. Tosiaan osuuspankilla on käytössä tämmöinen omistaja-asiakkuus, tarkoittaa siis sitä, että kertaluontoisesti kun liittyy omistaja-asiakkaaksi ja maksaa jäsenosuusmaksu, mikä suurimmassa osissa pankeista on toi 100 €, niin silloin on mahdollista kerätä tämmöisiä OP-bonuksia. Niitä kertyy esimerkiksi, jos on vaikka opintolainaa, sijoituksia, jotain sijoitustilejä tai sitten ihan rahastoja tai osakkeita. Myöskin jos löytyy Pohjola-vakuutuksesta vakuutukseen, ne kerryttää niitä bonuksia. Näitä bonuksia voi sitten käyttää esimerkiksi pankkipalveluiden kuluihin, jos vaikka hakee opintolainaa, niin sitten on mahdollista niihin toimitusmaksuihin hyödyntää niitä bonuksia. Ja sitten myöskin säästöjen ja sijoitusten salkuhoitopalkkioihin. Eli monenlaisiin asioihin voi näitä sitten hyödyntää. Sitten myös omistaja-asiakkaille on tämmöinen mahdollisuus, että joka vuosi kysytään tai pääsee osallistumaan tämmöiseen kyselyyn. Saa vähän vaikuttaa siihen, että mihin se oma osuuspankki sitten lähtisi, niin kun, minkälaisia asioita lähtisi vaikka parantamaan tai kehittämään. Suosituimpia on ollut esimerkiksi se, että mahdollistetaan kesätöitä nuorille osuuspankin piikkiin. Myöskin sit se, että opastetaan iäkkäämpiä ihmisiä turvallisessa digiasioinnissa. Sitten, että käydään puhumassa nuorille siitä fiksusta rahan käytöstä. Ja sitten myöskin se, että tuetaan ihan sitä lasten ja nuorten harrastustoimintaa. Ne on tärkeässä roolissa osuuspankeille. Sitten seuraavaksi vähän korteista. Eli opiskelijoille on mahdollista
tarjota tämmöistä luottokorttia. Eli on ihan mahdollista hankkia semmoinen debitkortti, mikä velottaa suoraan tililtä, tai sitten tämmöinen luottokortti, mistä on sitten se luoton mahdollisuus. Luottokortti on siinä mielessä hyvä, että se tuo vähän turvaa siihen arkeen. Ikinä ei voi tietää, että jos vaikka se pyykinpesukone menee rikki, että onko sulla yhtäkkiä säästössä sen verran rahaa, että sä pystyt käydä sen pyykinpesukoneen ja ostaa sieltä kaupasta. Tai sitten jos esimerkiksi tykkää käydä ulkomailla, niin monista paikoista velvoitetaan, että vaikka lentoliput tai hotellit varataan sillä luottokortilla, niin tuo vähän siihen turvaa. Myöskin sitten se, että jos tulee osteltua netistä jotain tuotteita ja ikinä et sitten saakaan niitä kotiovelle, niin on mahdollista saada sitten ne rahat takaisin, jos ostokset on tehty luottokortilla. Opiskelijoille tosiaan tarjotaan 2000 euron luottorajaa, eli sillä kyllä ihan hyvin pääsee alkuun ja on semmoinen hyvä turva siihen arjen ja muun sitten lisäksi. Sitten vähän opintolainasta. Tämä on varmasti monelle tuttu asia, mutta kerron siitä kuitenkin pikkusen vielä. Eli jos opiskelee korkeakoulussa ja saa opintorahaa, niin silloin on mahdollista hakea pankista sitä opintolainaa. Ja siihen tulee se valtiontakaus automaattisesti. Tarkoittaa käytännössä siis sitä, että jos valmistut tavoiteajassa, niin Kelalta tulee sitten se opintolainan hyvitys. Tällä hetkellä se oli 40% siitä opintolainan määrästä. Lainaa voi nostaa kuukaudessa 650 € tai sitten voi nostaa koko sen 9 kuukauden ajalta yhteensä vähän vajaa 6 tonnia. Voi tosiaan itse päättää se, että haluaako joka kuukausi nostaa vai onko sitten vaan sen tarpeen mukaan. Toki opintolaina on tarkoitettu siihen, että se tukee niitä opintoja ja sitä arkea, mutta aina opiskelijoille suositellaan, että myös olisi jotain muita säästöjä ja harjoittelisi sitä säästämistä, koska ikinä ei voi tietää, mitä elämä tuo edessään, ja sitten on hyvä kuitenkin varautua ihan semmoisella muullakin tavalla säästämään. Meillä on myös tarjolla muitakin erilaisia lainoja, esimerkiksi asuntolainaa ja sitten luottokortti. Tosi tärkeää on miettiä sitä, että mikä on se tapa, millä sä rahoitat sen sun haaveen, olisi sitten ensiasuntoa ostamassa uutta autoa tai jotain muuta. Et onko se, että sä säästät pikkusen aikaa ja sitten haet vaikka sitten loppusumman siihen lainaan. Kun lainaa hakee, niin kannattaa aina tutustua siihen hintaan, mikä tosiaan muodostuu siitä marginaalikorosta, viitekorosta sekä lainanhoitokuluista. Eli kun kilpailuttaa niitä lainoja, niin kannattaa aina katsoa sitten, mikä se todellinen vuosikorko on, koska siinä on sitten, se kertoo sen todelliset kustannukset. Ja myöskin kannattaa miettiä, että mistä sitä lainaa sitten esimerkiksi ottaa. Ei ehkä siinä lainaottohetkellä niin kannata sitä heti ensimmäistä vaihtoehtoa hyväksyä, koska on myös muitakin vaihtoehtoja. Sen sanon kuitenkin, että vastuulliset luoton myöntäjät, eli esimerkiksi pankit, niin ne aina selvittää sen luoton ottajan maksukyvyn. Eli paljon myös pyörii tämmöisiä pikavippejä netissä. Niitä voi periaatteessa kuka tahansa hakea, eikä siellä nyt ihan hirveästi kysytä sitä, että minkälainen maksukyky sulla on. Yleensä niistä myös korot on ihan mahdottoman suuret, ja sitten jos tuleekin silleen, että et pystykään joku kuukausi maksaa sitä kuukausierää, niin ei siellä hirveästi tulla sit vastaan niissä asioissa. Pikavipit myös yleisesti on vähän semmoisia, että jos sä semmoisen otat, niin sitten sä joudut semmoiseen kierteeseen ja sieltä on vaikea päästä pois. Eli älkää koskeko niihin. Tämä on semmoinen, mitä sanon kyllä aina, että jos mahdollista, niin joku muu vaihtoehto. Sitten pikkusen säästämisestä ja sijoittamisesta. Eli osuuspankilla on tosiaan vaihtoehtona säästää ihan osakkeisiin niin kuin osakesäästämisen muodossa. Sitten on myös tämmöisiä ETF-jä. On mahdollista säästää ihan myös rahastoihin,
voi esimerkiksi tehdä niin, että kuukausittain joku tietty summa menee sinne rahastoon. Sitten on mahdollista myös säästää sijoitusvakuutuksien kautta. Tämä on ehkä semmoinen, mitä monikaan ei välttämättä tiedä, että tulee aina ajateltua, että no, ne normaalit tavat sijoittaa on se rahasto tai osake, mutta löytyy myös tämmöisiä sijoitusvakuutuksia. Jos on tosiaan osuuspankin omistaja-asiakas, niin silloin saa maksuttoman tämmöisen palvelupaketin, mikä sisältää sen arvo-osuustilin. Sitten on mahdollista saada osakemarkkina-analyysit ja sitten erilaisia työkaluja niihin reaaliaikaisiin kursseihin. Sitten löytyy myöskin tämmöinen säästölipas. Tämä on aika näppärä tapa silleen niin kuin huomaamatta säästää. Tämä säästölipas käytännössä tarkoittaa siis sitä, että sä voit määritellä, että joka sun korttiostosta menee tietty summa tänne säästölippaaseen. Sitten täältä säästölippaasta sä voit esimerkiksi sijoittaa ne rahat sitten rahastoihin tai osakkeisiin. Se on ehkä semmoinen, että huomaamatta tulee säästettyä, jos esimerkiksi on määritellyt, että joka korttiostosta menee 2 euroa tuonne säästölippaaseen, niin äkkiäkö sinne on kiva summa sitten kertynyt. Eli se on kyllä semmoinen, varsinkin mikä opiskelijoilla ja nuorilla on monella käytössä ja moni siitä sitten myöskin tykkää ja suosittelee eteenpäin. No sitten vähän aspitilistä. Eli jos on esimerkiksi miettinyt, että hei, nyt olisi kiva jossain vaiheessa mahdollisesti miettiä sitä ensiasuntoa, mutta ei vielä tiedä, että mistä paikkakunnalta tai minkälaista asuntoa on ostamassa, niin moni nuori aloittaa sijoittamaan tämmöiseen aspitiliin. Käytännössä siis tarkoittaa sitä, että joka kuukausi sinne laitetaan joku summa säästöä ja sitten kun on löytänyt sen mahdollisen kohteen, niin sitten voi niitä säästöjä käyttää siihen asunnon ostoon ja myöskin saa sitten vähän paremmilla lainaehdoilla niin aspilainaa. Moni nuori tykkää tästä säästämisen tavasta myöskin siksi, että siinä ei ole mitään semmoista enimmäisaikaa, eli vaikka aloittaisi aspitilille säästämisen, niin se ei tarkoita, että sun pitää 5 vuoden päästä löytää se ensiasunto, minne se sitten ne säästöt käyttäisit, vaan voisit vähän pidemmänkin aikaa sinne säästellä. Aspitilille myöskin maksetaan korkoja, eli vuosittainen korko on 1% talletuskorko, sitten saa 4% lisäkoron siltä tallettamisen aloitusvuodelta ja sitten seuraavalta 5 vuodelta. Eli hyvä tapa, jos haluaa myös vähän sille säästölle korkoa. No sitten vähän kerron myös opiskelijavakuutuksista. Itse muistan silloin, kun lähdin kouluun, niin ei mulla kauheasti ollut tämmöistä vakuutusasioista puhuttu. Ja tuntuu, että silloin oli ihan kujalla, että minkälaisia asioita mun pitää ottaa huomioon. Mutta tosiaan kun lähtee opiskelemaan ja muuttaa pois kotoa, niin tärkeää on, että on esimerkiksi se kotivakuutus. Se turvaa sen kodin ja irtaimiston ja sitten tavarat. Eli jos jotain sattuu, niin sitten on joku turva siellä. Meillä tuo Pohjola-vakuutus myöntää näitä kotivakuutuksia nuorille. Sitten yksi semmoinen, mikä ehkä nuorilla tuntuu olevan ehkä semmoinen uusi nouseva trendi tai semmoinen, mitä yritetään aina niin kuin sanoa, että kannattaa ehkä myös vakuuttaa itsensä tulevaisuuden varalle. Eli tämmöinen kuin terveysvakuutus. Joku voisi ajatella, että no miksi mä tarvitsen itselleni minkään terveysvakuutuksen, kun ei mulla ole sattunut mitään. Sen sanon kuitenkin, että eihän vakuutuksia oteta siis hyvän päivän varalle, vaan nehän turvaa, jos jotain sattuu. Ja jos nuorena esimerkiksi ottaa sen terveysvakuutuksen, ja jos joskus sit tulisi sellainen tilanne, että jotain sattuisi, niin sitten on se turva. Toki aina toivotaan, että mitään sellaista ei tulisi, että tarvitsisi mitään vakuutuksia sitten hyödyntää. Mutta toi on aika semmoinen hyvä tapa itteensä vähän vakuuttaa, jos jotain sitten joskus mahdollisesti sattuisi. Esimerkiksi joku tapaturma tai sairastuminen. Sitten myöskin jos tykkää paljon matkustella. Toki monissa luottokorteissa on siis matkavakuutus, mutta
suositellaan aina, että ottaisi erillisen matkavakuutuksen, koska sitten ne yleensä turvaa myös sen sairastumisen ulkomailla. Ja myöskin sitten ne matkatavarat. Eli semmoisiakin sitten, jos tykkää lähteä reissaamaan, niin kannattaa myös miettiä, että onhan se vakuutus myös siellä ulkomailla voimassa. Tosiaan, jos on osuuspankin omistaja-asiakas ja sitten jos löytyy Pohjola-vakuutuksesta jotain vakuutuksia, niin on mahdollista sit saada ihan kivoja alennuksia niistä vakuutuksista sieltä. Eli ihan hirveitä kuukausihintoja ei sit vakuutukselle tule, jos niitä on miettinyt. Sitten vähän loppuun mä kerron tuosta OP-mobiilista ja sitten mobiilimaksamisesta. Eli osuuspankeilla on käytössä tämmöinen OP-mobiili, se on käytännössä siis verkkopankkisovellus. Sieltä sä pystyt hoitamaan kaikki sun päivittäiset raha-asiat. Ja myöskin vakuutusasiat löytyy sieltä ja pystyt sijoittamaan. Tosi monella nuorella on käytössä tämmöinen talouden tasapainopalvelu. Tämä löytyy sieltä OP-mobiilista. Tämä on siinä mielessä näppärä palvelu, että jos tykkää säästää ja haluaa vähän miettiä, että hei, mihin mulla menee kuukaudessa rahaa, niin tämä talouden tasapainopalvelu näyttää siis käytännössä kaikki ne kulut, mitä sä oot viimeisen kuukauden aikana käyttänyt, eli mistä sulle tulee rahaa ja mihinkä sä sitten ne käytät. Ja se on myös todella semmoinen ei armoa antava, eli kun sieltä niitä käy välillä katsomassa, mihinkä mä oon viime kuussa käyttänyt rahaa, niin joskus voi tulla vähän semmoinen, että on ihan hyvä aloittaa taas vähän säästämään. Myöskin sitten on mahdollista ottaa käyttöön Apple Pay tai Google Pay, riippuen siitä, että kumpi puhelin on käytössä. Mä itse olin vähän semmoinen vanhanaikainen. Mä olin pitkään silleen, että ei, minä käytän sitä pankkikorttia ja kaupassa kaivan se sieltä kukkarosta. Mutta sitten mä rupesin miettimään, että voisi tähän olla varmaan helpompikin tapa. Ja sitten kun mä huomasin, että tosi moni nuori käytti sitä Apple Paytä, niin sitten mä ajattelin, että hei, nyt munkin pitää vähän ehkä tätä mun tasoa päivittää. Ja otin itse käyttöön ja olen kyllä todennut, että se on erittäin hyvä. Kaupassa ei tarvitse ruveta sitä korttia sieltä kaivaa kukkarosta, vaan voi puhelimella ja myöskin älykellolla sit maksaa. OP-mobiilista onnistuu myöskin sitten siirtää kaverille rahaa. Eli jos olet ollut jonkun kanssa ulkona esimerkiksi ja olet sitten pikkusen velkaa kaverille, niin ei muuta kuin sieltä vaan sitten puhelinnumerolla siirtelee rahaa, niin on sitten taas kaikki kunnossa. OP-mobiilista onnistuu myös laskujen maksaminen. Jos käyttää e-laskuja, niitä pystyy sieltä tilailemaan lisää tai sitten muuttelemaan vaikka eräpäivää tai maksusummaa. Myöskin sitten jos ulkomailla vaikka käy ja onkin jostain syystä unohtanut kortin tunnusluvun, niin OP-mobiilista helposti voi käydä sitten tarkistaa sen, että mikä se mun tunnusluku olikaan, ja myöskin muuttelee sitten erilaisia turvarajoja ihan kortille ja sitten myöskin niihin tileihin. Jos ottaa sieltä mobiilista nuo ilmoitukset käyttöön, niin saa aina sitten tiedon, kun sitä korttia käytetään. Eli jos joskus tulisi sellainen tilanne, että se kortti katoisi, niin tulee sitten kyllä ilmoitus sieltä, jos se on joutunut jonkun muun käyttöön. OP-mobiilista onnistuu myös sitten seurata omia vakuutustietoja ja myöskin sit sinne tulee näkyviin kaikki bonukset ja sitten kaikki tämmöiset edut, mitä esimerkiksi osuuspankkien kumppaniyrityksillä on. Muistaakseni kesällä taisi olla sillä, että jos halusi mennä tuosta rannasta tuolla Jennyllä risteilemään, niin sieltä sai vähän tarjottavaa sitten halvemmalla, kun näytti sitä kuponkia. Ja sitten on myöskin ollut jotain festarilippuja siellä myynnissä, pikkusen edullisempaa hintaa. Eli jos on tuo OP-mobiili käytössä ja olet vielä myöskin omistaja-asiakas, niin kannattaa käydä kurkkaamassa, että mitä palveluita tai mitä etuja siellä on ja hyödyntää niitä sitten jatkossa. Ne on kuitenkin ihan hyviä tarjouksia, mitä pystyy sitten hyödyntämään. Mutta tässä olisi tämä mun setti. Jos tulee jotain kysyttävää, niin ei muuta kättä pystyyn tai sitten
koko setin jälkeen voi tulla tuonne meidän pisteelle vähän nykäisee hihasta, että haluaisi jotain kysellä. Mutta mä päästän sitten seuraavan tänne lauteille. Paljon kiitoksia. Joo, se oli hyvä. Kattava paketti pankkipalveluista ja OP-toiminnasta. Ja sanotaanko näin, että kun ollaan opiskeltu tai opiskellaan ja avataan ASP-tili ja sitten pikkuhiljaa aletaan vähän etsiä asuntoa ja sitten tulee varmaan monta asiaa mieleen, että mitä nyt kannattaisi ottaa huomioon, kun ensimmäinen asunto on ostamassa. Niin Mari tulee tässä vähän esittämään, mitä Björndalilla on. Alright. Kiitos kaikille, kun olette tullut kuuntelemaan. Tosiaan mäkin olen nyt 3. vuotta aloitin täällä Centriassa opiskelemaan. Ja tää on vasta 3. kerta, kun mä oon täällä kampuksella paikan päällä, eli ihan kiva tulla käymään. Mä oon tosiaan Mari Torvi. Mä oon opiskellut Centriassa, mä oon asunut Björndalilla vähän yli vuoden. Välityshommissa teen kanssa markkinointijuttuja ja assarihommia. Ja alalla on ollut semmoisen 4 vuotta. 4 vuotta ja alun perin tuolta Imangan Torvenkylästä, eli en ihan hirveän kaukaa ole tullut. Ollaan saatettu törmätä Tursajaisessa. Yritän tekemään Centria ja Kopsan kanssa ihan aktiivisesti yhteistyötä, että te tulisitte meille tutuiksi ja me tultaisiin teille tutuiksi. Puolin ja toisin. Mutta ihan, että katsotaan, että te olette hereillä ja mä oon hereillä kaikkien reppuuleen jälkeen. Kuinka moni teistä kättä pystyy vastaamaan alun perin Kokkolasta kotoisin? Yes. Entä kuinka moni on alun perin muualta kuin Kokkolasta? Hyvä. Kiitos. Yes. Mä muutin kotota pois 15-vuotiaana Torvenkylältä Tampereelle. Ja mä muutin viime vuonna takaisin Kokkolaan ja mä päätin, että Kokkola on se paikka, missä mä ostan mun ensiasunnon. Ja mä sit ostin meiltä Björndalilta ihan ok ensiasunnon mun ikäisestä yhtiöstä 99 rakennetusta Luhtitalo 2 alakerta. Ja mä halusin puhua tänään tosi avoimesti siitä, mitä mä oon maksanut ja mitä mä maksan. Ja mä maksan siitä 107 000 euroa. Ja kun mä avaan mun OP-mobiilin ja katson aina osioita, niin onhan se vähän ahdistavaa, kun mä katson, että siellä on lainat miinus 101 000 euroa. Mutta se helpottaa mua, kun mä mietin, että mä maksan sitä ihan omaan taskuun. Ihan omaan taskuun. Mä maksan Kokkolassa vuokraa 755 € yksiöstä ennen kuin mä ostin tuon asunnon. Se kuulostaa tosi uudella summalta. Tällä hetkellä mä maksan 850 € sisältäen lainanlyhennykset, vastikkeet, kaikki muut kuukausikulut. Eli ihan vähän enemmän. Ja mä tiesin, kun mä ostin tuon asunnon, että se ei tule olemaan mun loppuelämän asunto. Mä tiesin, että mä asun siinä sen 2 vuotta. Ja sit mä myin sen pois, teen ehkä 2 hauskaa tonnia voittoa, minkä mä voisin käyttää seuraavaan asuntoon. Seuraavaan asuntoon sitten. Ja just se syy, miksi mä halusin puhua tänään ensiasunnon ostosta, on se, että koska moni meistä ollaan varmaan sama-ikäisiä. Ja se, että moni on aivan pihalla, että miten se ensiasunnon osto tapahtuu. Ja se on ihan ok, en mäkään sitä asiaa tiennyt. Ei meille kukaan koulussa opeta, että hei, miten ostetaan asunto. Ja mun toiveena oli se, että mä saisin edes muutaman teistä ajattelemaan, että hei, että mitä mä voisin säästää, mitä mä voisin sijoittaa, että mä voisin hankkia sen asunnon. Ja tämähän on ihan pintaraapasu koko aiheeseen, mutta se, että saisi teille se ajatuksessa vähän rullaa, että mitä te voisitte tehdä. Se on mun tavoite tänään. Eli ihan ekana, kun te lähdette miettimään sitä omaa asunnon ostamista, niin olkaa sinne pankkiin yhteydessä. Kun mä lähdin hakemaan lainaa, niin mä kilpailutin raakasti pankkeja. Siis laitoin varmaan kaikkiin Suomen pankkeihin, mitä on ihan tämmöisiä luotettavia virallisia pankkeja, niin verkkohakemuksen. Sitten mä kilpailutin siitä lainoja ja lopulta valitsin 2 pankin väliltä. Anteeksi Luukas, valitsin OP:n ja olen edelleen OP:n asiakas. Juurikin katselin sieltä edut ja
kaikki kokonaiskustannukset, niin se oli mulle paras vaihtoehto. Ja kysyin vanhemmilta apua, koska eihän mä ole mitään lainaa ikinä ottanut. Ja kun mä sitten aloin etsiin asuntoja, niin mulla oli ihan muutamia kriteerejä. Mä halusin, että sijainti on Kokkolasta, että se on vähintään kaksio ja että se on rivi- tai luhtiotalo, että mä pääsen mäyräkoiran kanssa näppärästi ulos aamulla. Sitten mä halusin, että ne kuukausittaiset asumiskustannukset on kohtuulliset. Sitten sen hinnan piti olla tietenkin mun lainaehtojen sallimissa rajoissa, koska mä olin kilpailuttanut lainan ja hakenut jo lainaa, niin mä tiesin, mitä mä voin etsiä. Sitten mä halusin, että se asunto on silleen ok, ettei tarvitsisi tehdä ihan hirveitä remppoja ja sitten, että taloyhtiö olisi kunnossa, että sielläkään ei tarvitsisi mitään sen suurempia remontteja tehdä. Sitten mulla oli muutama toive, mä halusin, että mulla olisi omaa pihaa vähän siinä ja sauna. No toi mun nykyinen asunto sit vastaa niitä kriteerejä täysin muuten, paitsi omasta pihasta mä jouduin luopuun. Eikä se mua nyt sit haitannut sen suuremmin, pintarempaa piti vähän tehdä ja pitää vieläkin tehdä. Ja se on aivan keskeä siellä, mutta niin se monesti kotona onkin. Eli kun te olette saanut pankin kanssa kaikki kuntoon, niin teidän pitää miettiä, että mitä te haette. Eli se, että minkä kokoinen sen asunnon pitää olla, missä sen pitää sijaita, pitääkö se olla ihan muuttovalmis vai voitteko te vaikka tapetoida itse, voiko teiltä faija tulla tapetoimaan, onko teillä just toiveet vaikka pihan tai saunan suhteen. Ja sitten miettikää, että mitä ne kuukausikustannukset sais olla, että te pystytte elämään kumminkin ihan mukavasti. Ja erityisenä mä haluan painottaa sijaintia, koska me ollaan Kokkolassa, tämä on kasvava teollisuuskaupunki, kuten varmasti tiedätte kaikki. Niin se, että jos te ostatte Kokkolasta asunnon, ja vaikka lähdette pari vuoden päästä vaikka Tampereelle tai Stadin opiskelemaan, niin te voitte jättää sen asunnon tänne vuokralle. Ei se haittaa, vaikka te lähdette täältä pois. Te saatte Kokkolassa aina varmasti myytyä asunnon ja saatte aina varmasti vuokralaisen sinne. No sit oli noin kuukausittaiset asumiskustannukset. Eli taas mä halusin puhua tosi avoimesti, että mitä mä itse maksan. Ja no jos otetaan esimerkki, jos te maksatte vaikka vuokraa 500 € kuussa, sitten maksatte vesimaksua 15 € ja sitten vaikka autopaikkamaksua 15 €. Se tarkoittaa, että teidän kokonaisvuokrakustannukset kuussa on se 530. No sitten kun puhutaan ihan omasta asunnosta, niin niitä kuukausittaisia asumiskustannuksia, esimerkiksi lainanlyhennys, vastikekulut, vesimaksut. Sitten on tämmöisiä muita pieniä maksuja, se voi olla autopaikkamaksu tai tietoliikennevastike, tämmöinen eli terveyksimaksu. Mutta vastikkeet, eli hoitovastike on se maksu, mitä te maksatte joka kuukausi sille yhtiölle. Ja mulla on niin muutaman pointti, minkä mä haluan, että te muistatte tänään. Ja ensimmäinen on se, että hoitovastike ja rahoitusvastike on kaksi eri asiaa. Rahoitusvastiketta te maksatte, jos te ostatte asunnon pelkällä myyntihinnalla. Eli kun te katsotte niitä asuntoilmoituksia, te katsotte, että siellä on vaikka asuntomyynnissä ja sen velaton hinta on 150 000 € ja myyntihinta on 100 000 €. Sitten moni saattaa hämmentyä, että mitä toi tarkoittaa, että paljon tämä nyt maksaa. Se tarkoittaa sitä, että sen asunnon myyntihinta on 100 000 € ja se asunto on NS-velkaa taloyhtiölle 50 000 €. Eli siinä on velkaosuutta sen 50 000 €. Eli tällöin se velaton hinta on sen 150 000 €. Ja tätä velkaosuutta, jos te ostatte sen asunnon myyntihinnalla, niin te lyhennätte sitten tämän rahoitusvastikkeen muodossa kuukausittain. Ja te voitte ostaa sen asunnon sillä velattomalla hinnalla tai sitten sillä myyntihinnalla. Jos te ostatte sen asunnon velattomalla hinnalla, te ette maksa rahoitusvastiketta, te maksatte pelkän hoitovastikkeen. Ja mä oon kuullut, kun moni mun kaveri selailee noita asuntoilmoituksia ja sitten katsoo varsinkin jotain uudiskohtaa, että vitsi, täällä on 800 € vastike ja apua mitä mä teen. Niin sitten mä koitan niin muistuttaa, että hei, että jos te ostatte velattomalla hinnalla, te ette maksa sitä rahoitusvastiketta, vaan pelkän hoitovastikkeen. Eli muistakaa se, että se voi näyttää tosi pelottavalta, mutta siinä pitää sitten muistaa tää homma. Jos te ostatte sen asunnon sillä velattomalla hinnalla, niin toki teidän pankkilaina voi olla vähän suurempi, mutta aina kannattaa kysyä välittäjältä ja omalta pankilta, mikä on teidän tilanteeseen sopiva ratkaisu.
jos te ostatte sen asunnon ensin just pelkällä myyntihinnalla, niin silloin se voi olla kannattavaa, jos se asunto jätetään vaikka vuokralle. Sitten kun te lähdette sinne Stadiin tai Inariin tai minne menettekään, niin jätätte se asunnon vuokralle, niin rahoitusvastikkeen saa vähentää verotuksessa tietyissä olosuhteissa, mutta nyt ei herran tähän mennä verotukseen, koska se on sitten aivan toinen aihe se. Eli kun te laskette teidän kuukausittaisia asumismenoja, niin ajatelkaa lainan lyhennys, vastikemenot ja muut menot. Ja no, mä halusin nyt nimenomaan avoimesti kertoa, että mitä mä maksan, paljon mulla menee rahaa. Ja mä toivoisinkin, että nuoret puhuisivat nykyään paljon avoimesti rahan käytöstä. Mä lyhennän lainaa 600 € kuukaudessa. Se sisältää korot sun muut mitä pankki vie? 600 €. Vastike mulla on about 190. Vesimaksu 2 hengeltä 40 ja autopaikasta mä maksan noin 10. Eli se on se about 850. Ja se on about 100 enemmän, mitä mä maksoin vuokraa, mutta sitten taas se on mulle itselle vähän niin kuin omaan taskuun. No sitten toinen asia, mihin te varmasti törmäätte, kun te googlaatte asuntoa, mitä pitää tehdä, kun ostaa ensiasunnon, on taloyhtiön remontit. Ja mä haluan painottaa, että niitä ei kannata säikähtää. Ne on hyvä asia. Se on hyvä asia, että taloyhtiö pitää huolta siitä taloyhtiöstä ja niistä rakennuksista. Mutta ei kannata kumminkaan ihan pääpuskaan mennä. Kannattaa ottaa silmäkäteen ja vähän miettiä, että mitä ne remontit on. Mitä sinne on tulossa. Monesti puhutaan aina putkirempasta. Eli pidetään sitä nyt esimerkkinä. Kannattaa katsoa, onko se ensin tehty, onko sitä tulossa tai ihan mikä muukin remontti. Kannattaa aina kysyä välittäjältä, että hei, mitä tarkoittaa vesikatteen kunnostus, mikä on vesikate. Ja sitten kun te kysytte, niin sitten välittäjä kertoo ja sitten välittäjä voi antaa vähän, että hei, näin paljon se voisi maksaa. Ja vähän semmoista suuntaa antavaa arviota. Ja monesti uudemmissa taloyhtiöissähän näitä suurempia remontteja ei sitten ole tulossa, mutta sitten kannattaa muistaa, että se hintakin on sitten usein vähän enemmän. Ja mä ostin vanhemmasta yhtiöstä asunnon. Se oli 99 rakennettu. Mä voin sanoa, että se on vanha, koska mä oon vanha. Siinä oli tehty hyvin remontit. Ja mä tiesin, että vaikka siinä on tulossa pieniä remontteja, niin mä tiesin, että se on hyvä juttu, että se yhtiö pitää huolta, ettei anna rakennusten ravistua ja muuta. Tässä välissä muutama kyssäri. Kuinka moni teistä asuu vuokralla? Alright. Moniko teistä omistaa asunnon tai talon tai sijoitusasunnon? En halua sanoa, että selkeätä jakaumaa tässä ikäluokkien välillä, mutta hyvä. No nyt kun tässä on höpisty vähän aikaa, varmaan mennyt puolet ihan näin velattomista hinnoista ja myyntihinnoista ja remonteista. Ja se voi kuulostaa tosi pelottavalta, mutta ei se ole. Ei mekään tiedä kaikkea, me välittääkään. Vaikka moni luulee, että me tiedetään kaikkea, mutta ei me tiedä kaikkea. Viimeinen kyssäri ennen kuin mä kerään koko settiä yhteen. Moniko teistä on edes täpperän miettinyt, että voisi alkaa säästää tai miettiä, tai pyörittänyt päässä sitä ensiasunnon ostoa tai sijoitusasuntoa? Kättä pystyy. Saa nostaa vaikka oisioasunto. Joo. Hyvä, mä kans. Mä oon kans miettinyt sijoitusasunnon ostoa, mutta just nyt on niin monta raikaa tulessa, että ei siihen riitä vielä rahkeet. Tämähän on ihan pintaraapaisu koko settiin ja pitää muistaa, että se oman asunnon osto on monesti ihmisen elämän suurin kauppa. Ja siinä ei tarvitse jäädä yksin. Mutta mä haluaisin, että moni muukin mun ikäinen ja vanhempi ja nuorempi tajuisi, että se on ihan mahdollista ostaa se asunto. Ei teillä tarvitse olla 50 tonnia tilillä. Hyvä jos on, mulla ei ollut. Eikä valitettavasti ole kyllä vieläkään. Se ei vaadi sitä. Se ei ole pelottavaa. Se on jännittävää ostaa ensimmäisen oman kodin, mutta ei se pelottavaa ole. Teidän ei tarvitse tietää kaikkea. Täällä on pankit ja välitysliikkeet ja kaikki muukin ihan teitä varten jeesimässä. Helpoiten te pääsette liikkeelle, kun te alatte selaa. Otatte puhelimen käteen, mikä osalla varmasti ehkä onkin. Menette sinne Googleen,
selaatte sieltä, katsotte etuovea, oikotietä, fiilistelette Pinterestistä, että mitä te haluatte ostaa. Sitten laitatte sieltä verkkopankista viestiä pankille, että antakaa rahaa. Sitten, se nyt on ehkä vähän monimutkaisempi prosessi. Sitten laitatte meille viestiä, että moi, mä haluan ostaa jotain. Ja meille voi laittaa viestiä tai soittaa, mutta paras on, kun tuutte meidän toimistolla käymään. Meillä on Mannerheimin aukiolla tosi siisti uusi toimisto. Me keitetään kahvit, istutaan alas, jutellaan. Teille ei tarvi olla mitään edes tiedossa, mitä te etitte. Ja eikä teidän tarvi välttämättä edes vielä ostaa. Te voitte tulla sinne ja kysellä vähän, että hei, että mitä tämä tarkoittaa ja mitä hei tämä tarkoittaa. Koska sitä varten me ollaan täällä. Ja tosiaan tyhmiä kysymyksiä ei oo. Mä kysyn niitä ihan joka päivä. Niitä ei oo. Ja jos nyt tuntuu, että se ajatus siitä oman asunnon ostosta tuntuu aivan järkyttävältä, että älkää myykö yhtään mitään, en halua omistaa yhtään mitään, niin sitten vuokrataan. Me vuokrataan semmoinen 300 asuntoa vuodessa. Meidän vuokravälittäjä Mihu näyttää tuolla tosi kiinnostuneelta. Mihu, voin ottaa kättä ylös. Jee. Mihu, ootte varmasti törmännyt Mihuun, ketkä on vuokrannut meiltä asunnon. Elikkä me jeesitään myös siinä ja tosiaan meillä on myös Tiituksessa rekry auki, jos kiinnostaa tulla meidän työkaveriksi. Meillä on tosi huipputiimi ja tosi hauskaa töissä. Eli jos se sitten kiinnostaa. Ja mä haluan painottaa sitä, että ihan mitä vaan kysymyksiä teillä tulee mieleen, niin aina saa soittaa. Laittaa WhatsAppiin ihan mikä on teille mukavin tapa. Ja tosiaan ollaan täällä teitä varten. Mä jään tähän pyöriin, hengaileen. Te voitte tulla nykäiseen hihasta ja kysyä, mutta onko tällä hetkellä ketään, joka rohkeana haluaa tässä kaikkien edessä kysyä jotain? Ei se mitään. Mä jään tähän pyöriin, niin te voitte kysyä. Sitten mulla on täällä myös taskut täynnä tämmöisiä malarimerkkejä, mikä varmasti kiinnostaa teitä. Eli niitä voi tulla kans hakea. Niitä löytyy muuta sitten. Me ollaan Pasessa, Instoissa, linkkareissa, TikTokeissa, interwebsissä, kaikkialla @asuntojournal. Ihan mitä vaan tulee mieleen, niin uskaltakaa kysyä, että te ette ole yksin. Tää ei ole pelottavaa, tämä on jännittävää. Me halutaan olla mukana siinä teidän ensiasunnon oston matkassa. Minä kiitän, olitte hyvä yleisö. Kiitos. Kiitos Maria. Hyvä esitys. Ja nyt kaikki tietää vähän mitä pitää tehdä, kun haluaisi ensiasunnon tai sijoitusasunto ostaa. Ja Marillekin tiedossa, niin se on helppo myös siitä olemassa vielä lainoja toiseen rahalaitokseen. Ja kyllä. Mutta yrittäjyys. Vähän lisätietoa, vähän mitä se vaatii tänä päivänä. No niin. Kiva tosiaan, että olette tullut tänne kuuntelemaan. Tässä on jo hyvää settiä tullutkin ja mietitty asunnonostoa ja pankkipalveluita. Ja mä kerron teille yhden konstin siitä, miten sinne tilille saadaan rahaa ja sitten voidaan ehkä ostaa nyt sijoitusasuntojakin. Mä oon Viljasen Sami, tosiaan tuun semmoista paikasta kuin KOSEK, eli Kokkolan seudun kehitys. Vedän myös paikallista uusyrityskeskusta, eli autan ihmisiä perustamaan yrityksiä. Mä oon itsekin ollut yrittäjä pitkään, niin kuin vaimonikin. Voin siitä sen verran kertoa, niin kuin kohta kerron asioista lisää, että mitä se yrittäjyys on ja miksi yrittäjäksi yleensä aletaan. Me alettiin vaimoni kanssa yrittäjäksi sen takia, että meille sattui semmoinen hassu asia, että meille tuli kaksoset vähän ennen sitä ja mietittiin sitten, että miten lapset saadaan järjestettyä, tai lapset oli jo järjestetty, mutta miten lapset saadaan hoidettua niin, että lasten hyvinvointi on ykkössijalla ja niinpä me päätettiin alkaa yrittäjäksi ja vaimo sitten hoiteli lapsia siellä kotikonttorilla ja samalla pyöritti yrityksen talous- ja toimistoasioita. Ja se oli itse asiassa aivan loistava ratkaisu, vaikkei se nyt aina ole siitä tuntunut, voin sanoa, että en voi sanoa, että en päivääkään en vaihtaisi pois, mutta joka tapauksessa se oli hyvä ratkaisu siihen kohtaan ja pojista on tullut hyviä kansalaisia ja
yrittäjähenkisiäkin vielä. Itse en ole mitään yrittäjäsukua, mutta se ei näissä hommissa haittaa yhtään mitään. Meillä on 20 minuuttia aikaa, mutta muuten laitankin tämän kellon tästä itselleen raksuttamaan, koska mä tietysti heittäisin tästä 3 tuntia settiä, niin se ei tässä kohtaa ole tarpeen, mutta sanon nyt heti tässä kohtaa, että jos jonkinlainen orastavakin yritysidea teiltä löytyy, niin te olette tervetulleita tuonne meidän toimistolle, tuonne Kokkolan kaupungintalolle tapaamaan minua ja ei tarvitse olla mitään liiketoimintasuunnitelmia eikä ylipäänsä mitään niin valmista, vaan teillä on jonkinlainen ajatus siitä, että te voisitte tehdä jonkinlaista bisnestä, niin siinä kohtaa on täysin sallittua ja jopa suotavaa tulla vaikka meikäläisen juttu sille ja katsotaan mitä asioille voitaisiin tehdä ja miten tätä teidän ideaa voitaisiin edistää. Se voi olla ihan hyvä ratkaisu sekin, että todetaan, että ei tämä niin hirveän hyvä idea olekaan ja haudataan se niin sanotusti 6 jalan syvyyteen ja uutta matoa koukkuun ja siitä se ehkä seuraava idea lähtee. Mutta mulla on lähteenä jutut aina vähän lapasesta ja mulla on tosiaan haasteita nyt tämän 20 minuutin kanssa, mutta kerron nyt tästä meistä sen verran, että me ollaan tosiaan sellainen instanssi täällä Kokkolassa ja vastaavia löytyy sitten muualtakin päin Suomeen tietenkin ja pienemmissä kunnissa on tietysti saattaa olla joku yritysasiamies, mikä hanskaa kaikenlaisia yrittäjyyteen liittyviä asioita ja auttaa niissä jutuissa. Mutta meillä Kokkolassa on, vaikka itse sanonkin, niin hyvin on hommat hanskassa. Meillä on tosi moniosaava ja tiimi ja autamme tosiaan, niin kuin sanottu, näissä yrityksen perustamisasioissa ja yritysidean pomputteluun ja kehittämiseen ja kaikkeen rahoitukseen ja muihin aiheeseen liittyvissä asioissa. Ja sitten tietysti kun se yritys pyörii, niin se ei suinkaan meidän yhteistyö pääty siihen, että se yritys on saatu perustettua, vaan sittenhän se vasta niin kuin käytän aina sellaista sanaa, että sitten ne vasta tosi tutinat alkaakin, kun aletaan sitä yritystä pyörittää. Pitää mitään markkinointia ja ehkä jossain kohtaa rekrytointia, tiloja, mistä löydät hyvät tilat yritykselle. Kaikenlaisia sopimusasioita ja muuta sen sellaista. Ja näissä kaikissa jutuissa me teitä autetaan ja vieläpä ihan ilmaiseksi. Eli ensimmäisenä voitte tosiaankin olla meikäläiseen yhteydessä, nyt meistä tulee tässä kavereita, niin meidän nettisivulta löytyy tosiaan tietenkin yhteystiedot ja saa laittaa WhatsAppista lähtien sähköpostia ja soitella ja mua tosiaan saa kiinni, ja voisitte buukata tapaamisen, löytyy sähköistä ajanvarausta ja chattikin sieltä meidän nettisivulta. Eli mitä tahansa yrittämiseen liittyviä juttuja tulee, niin ensiksi yhteys meihin. Ja kun se ei maksa mitään, niin sitä paremmalla syyllä. Kuten on aikaisemmissakin puheenvuoroissa tullut selväksi, niin tämä on tämmöistä yrittäjämyönteistä seutua, niin kuin tämä koko Pohjanmaa. Niin kuin minäkin olen Lapuolta kotoisin, tai vanhemmat oikeastaan on itse käynyt itse asiassa Ylihärmässä syntymässä ja siitä lähtien ollut täällä Kokkolassa. Ja siinä mielessä aihe on tuttu, mutta täällä on oikeasti hyvä yrittää ja täällä voi monenlaistakin bisnestä tehdä ja kaikista ei tarvitse olla miljonäärejä, mutta jos nyt sijoitusasunnonkin saisi ostettua, niin sekin on aivan mahtava juttu. Tai teki esimerkiksi opiskelijana niin sen opintolainan päälle, niin hyvinkin voi pikkubisneksellä tehdä vaikka siihen hieman lisätuloja. Kun yritystä perustetaan, niin me siinä asiassa teitä autetaan monellakin tapaa, mutta sen mä haluaisin nyt oikeastaan tärkein asia, minkä mä nyt oikeastaan haluaisin teille kertoa tässä kohtaa, on se, että ensinnäkin se, että yrittäjyys on ihana asia. En ole itse tällä hetkellä yrittäjä, mutta toimin hyvin yrittäjämäisesti työssäni. Käytän tämmöistä laskutuspalvelua jossain keiseissä, missä voi käyttää sellaista osaamista, mitä en välttämättä omassa työssäni voi käyttää. Ja se on myös teillekin yksi tapa olla ikään kuin toimia yrittäjämäisesti. Eli en tiedä tuleeko kaikille uutena tietona, mutta yrittäjähän voi olla olematta yrittäjä. Eli nykyään löytyy tämmöisiä laskutuspalveluita, niin jossa ei tarvitse yritystä perustaa, mutta te voitte tarjota palveluita ja osaamista ihan niin kuin yrittäjä. Oli se sitten vaikka koiran talutusta tai web-sivujen tekoa tai mitä tahansa periaatteessa. No ei nyt ihan mitä tahansa, mutta
joka tapauksessa niin teidän ei siis tarvitse hankkia töitä saadaksenne rahaa, vaan te voitte tarjota palveluita esimerkiksi tämmöisen kevytyrittäjyys- tai laskutuspalvelun kautta. Osuuspankiltakin sellainen löytyy ja niitä löytyy tästä maasta ja useampiakin. Ja näissäkin asioissa teitä autetaan. Sitten tietenkin se, että minulla tulee välttämättä puhe ja nämä kuvat ei mene ihan synkassa, koska mä oon tämmöisen kallosarjan yleensä 3 tuntia puhua, että nyt sen 20 minuuttia, niin sieltä voitte lueskella ja varsinkin naispuoliset ihmiset osaa lukea ja kuunnella samaan aikaan, mutta me miehet emme aina siihen pysty. Mutta muutama sana tästä, että miksi nyt alkaisi yrittäjäksi ylipäänsäkin. Okei. Mä tiedän, että opiskelijoilla on tiukkaa ja monella muullakin on tiukkaa tässä maailmassa ja maailman tilanteessa ja korot nousee ja sitä rataa. Niin yrittäjyyteen alkamiseen niin on tietenkin monenlaisia motiiveja. Meillä se oli tosiaan aikoinaan vaimoni kanssa se kaksosten hyvinvointi, mutta siinä on yksinkertaisesti mahdollisuus työllistää itsensä. Välttämättä ei enää löydy sopivaa työtä. Jollain aloilla se on jopa niin kuin yleinen käytäntö. Sanotaan joku parturi-kampaamo esimerkiksi, jos sellaisen olet kampaaja, niin se on aika luonnollinenkin tapa alkaa yrittää, tai vaikka hieroja tai monessa muussakin hommassa. Voi olla oma itsensä pomo, se on ainakin mulle tärkeä, vaikka mullakin pomo löytyy, mutta mä saan hyvin yrittäjämäisesti tehdä töitä, mutta oikeasti ei mulla sellaista yrittäjän vapautta tässä työssä ole. Ja voisin nyt kertoa, onkohan meidän porukoita ei täällä olla paikalla, mutta he tietää sen. Eli mä uhkailen joka viikko, tai uhkailen noin niin kuin lainausmerkeissä työkavereita niin sillä, että musta tulee taas yrittäjä. Ja voin kertoa se, että joskus aina joku kysyy, miksi sä et ole enää yrittäjä, jos se on kerran niin hienoa, että että jotain dramaattistahan tässä nyt on täytynyt tapahtua. Onko firma mennyt konkkaan vai lähtikö vaimo lätkimään vai minkälainen elämänkriisi siinä tuli? No ei siinä kriisiä siinä ei tullut, mutta se on yksi tapa, oikeastaan yksi yrittäjyyden, niin kuin, voisi sanoa sellainen niin kuin next step on se, että myyt sen yrityksen tai liiketoimintasi. Mulle kävi sillä lailla, firman pyöri itse asiassa ihan hyvin, oli jopa AAA-luokitettu, mikä on Suomen maassa korkein luokitus yritykselle. Se pyöri hyvin, mutta oikeasti en tiedä, ehkä sitten kun teilläkin ura tulee vähän taakse, että alkaako tökkimään jossain vaiheessa, että sanotaan, että mulle nyt kävi esimerkiksi sillä lailla, että kun jotain tekee tarpeeksi kauan, niin mun tapauksessa olikohan 11 vuotta, niin mä vaan totesin, että eräänä keväisenä päivänä, että kun yksi halusi ostaa multa sitä liiketoimintaa, niin sanoin, että myydäänpä pois, että yrittäjäksi pääsi aina takaisin. Ja niinpä sitten myin yrityksen, eli se ei ole mikään niin kuin huono asia, vaan se on hieno asia. Se on yrittäjä voi olla ikään kuin monessakin stepissä ja se on ihan hyvä päätös tai jonkinlainen välitilinpäätös sille yrittäjyydelle, jos vaikka myytte sen yrityksen. Ja itse asiassa moni nykyaikainen yrittäjä aloittaa sen homman sillä ajatuksella, että he kasvattaa tämän toiminnan johonkin määrään ja sitten myyvät sen pois. No niin, voi määritellä itse työtehtävänsä, voi vaikuttaa työaikoihin. Mahdollisuus menestyä tosiaan taloudellisesti, eli tämä nyt ei ole mikään faktatieto, mutta sellainen sanonta on olemassa, että töitä tekemällä ei rikastu. Ei se nyt välttämättä niinkään ole, mutta enkä nyt halua teille luoda sellaista kuvaa, että kaikki yrittäjät rikastuu. Se on monella aika raadollista hommaa ja siinäkin on hankaluuksia ja niin kuin tosiaan mainitsin ja tiedätte tämän nykyisen tilanteen, niin ei se aina ole helppoa, mutta se mahdollisuus siinä on ja monta tämmöistä hyvinkin hienoa onnistumistarinaa olen pystynyt auttamaan alulle ja tukemaan sitä ja senkin takia mun täytyy sanoa, että aivan mahtavaa hommaa, että mä alan jossain vaiheessa yrittäjäksi, mä sen teille voin tässä luvata ja lupaan niille työkavereillenikin joka viikko, mutta en mä tiedä, voi olla, että mä en malta näitä hommia lopettaa, koska tää on kivaa työtä, mutta niin kuin sanottu, niin yrittäjyyttä voi tehdä niin kuin
monella tapaa. Sitä voi tehdä oman toimen ohella, opiskeluiden ohella. Se voi olla sivutoimista, se voi olla päätoimista. Se voi olla aluksi sivutoimista ja jos se alkaa business haittamaan ikään kuin näitä harrastuksia tai töidentekoa, niin sitten se voi jossain vaiheessa muuttua päätoimiseksi. Siinä kohtaa on mahdollista saada starttirahaa ja tämmöistä rahallista tukea. Mutta oikeasti se pitää niin kuin nähdä, että se yrittäjyys ei ole semmoinen juttu, että se on niin kuin edellinen esiintyjä sanoi, että hyvin mun mielestä kuvasi tätäkin asiaa. Eli se voi tuntua vähän pelottavalta, mutta se ei ole sitä, että se on jännittävää. Jännittävää se tietenkin on, mutta voin kertoa senkin, että kun olen yhden yrityksen perustanut, niin toka kertaa on jo huomattavasti kevyempi juttu. Mikä oikeastaan seuraava steppi siinä niin kuin yrittäjyydessä on tietysti, että voit ottaa toisen ihmisen töihin, niin sitten se vasta lähtee saamme niin sanotusti isompaa pykälää silmään. Eli sehän on hieno juttu ja se jopa mahdollistaa jossain vaiheessa sen, että te voitte itse istuskella laiturilla ja rahaa kilisee firman tilille, mutta en nyt tässäkään kohtaa halua mitään taivaallisia kuvia teille maalailla, mutta oikeasti se on jo hienoa, jos te työllistätte yrittäjyydellä itsenne, mutta sitten kun te saatte ihmisen tai pari töihin, niin sitten te vasta se semmoinen voisiko sanoa isomman pykälän yrittäjyys lähtee käyntiin. Ja se on hieno tunne, voin kertoa sen. Mullakin on ollut henkilöstöalalla, olen ollut yrittäjänä ja verkkokauppaa harjoittanut Aasiaa ja muutakin on tullut touhuttua, niin se on hienoa, kun voit tarjota ihmisille töitä. Mullakin on ollut itse asiassa, ei nyt yhtä aikaa kaikki, mutta joitakin satoja ihmisiä töissä, että ne on hienoja asioita. Te tiedätte sitten, kun siihen tilanteeseen itse pääsette. No sitten mietitään aina semmoisia asioita, että mitä se yrittäjän pitää nyt osata tai mitä ne yrittäjän taidot on. Tai monella saattaa olla jopa sellainen kuva, että yrittäjä on joku sellainen ihmemies tai nainen, että siinä pitää olla jotain spesiaalikykyjä. No, minä olen elävä esimerkki siitä, että ei siinä tarvitse oikeasti olla, koska en itse tämmöisenä ihmemiehenä itseäni pidä, mutta kyllähän siinä jonkinlaista osaamista tai ammattitaitoa pitää olla. Jos käytän näitä äskeisiä esimerkkejä, esimerkiksi jos nyt vaikka koirien hoitoon erikoistuneen firman perustatte ja vaikka nyt opiskeluiden ohella esimerkiksi hoidatte ihmisten koiria, niin totta kai teillä pitää olla koira-asioiden osaamista tai mitä nyt teettekin. Sitä osaamista voi tulla hyvin monella tapaa. Se voi olla yllättävän moni yritys lähtee harrastuspohjalta, että on joku intohimo johonkin aiheeseen. Kokkolassa tai munkin asiakkaassa on perustettu yksi ollut intohimoinen villasukkien tekijä ja siitä on lähtenyt firmaan. Ja on tietenkin kaikenlaisia, käytän sanaa propellihattuja, eli kaikenlaisia IT-alayrityksiä ja muita. Niin se lähtee ikään kuin harrastuksesta se liikkeelle. Ja vaikka opintojen kautta. Mulla on esimerkiksi tässä viime viikolla tuli eräs uusi asiakas, joka on tässä oppilaitoksessa opiskellut. Pari vuotta sitten on valmistunut, päässyt töihin, mutta hän halusi nyt perustaa yrityksen ihan niiden töiden ohella. Ja se osaaminen on tullut sieltä töistä, mutta se on tullut täältä opiskelusta ja oikeastaan sen opinnäytetyön kautta, mikä sai hyvää palautetta. Ja hänellä on pari vuotta muhinut tämä yritysidea ja nyt hän aloittaa yrityksen ja meillä on hyvää settiä tulossa. Ja eipä siitä sen enempää. Yrittäjyystaitoja tietenkin tämmöiset, niin kuin tässä on osuuspankkiesityksessä niin kerrottu näistä tämmöisistä talouden taidoista, niin kyllä yrittäjäkin pitää tietysti ymmärtää sen yrityksen taloutta. Mikään kirjanpitäjä siinä ei todellakaan tarvitse olla, sitä varten on kirjanpitäjiä. Ja ylipäänsä yrittäjyydessä on hyvä asia sekin, että kaikki ei tarvitse osata itse. Moni luulee, että pitää osata itse, mutta sitä varten on tilitoimistoja, on pankkeja ja muita yhteistyökumppaneita.
jotka sitten auttaa niissä asioissa, mikä itseltä taivuu. Ja omakohtaisena kokemuksena voin sanoa sen, että ei ehkä kannatakaan semmoisiin asioihin yrittää välttämättä itse semmoisia juttuja, mitkä ei luontaisesti itseltä taivu. Ja just joku esimerkiksi somemarkkinointi, niin se ei ole todellakaan kaikkien leipälaji, että sitäkin voi ihan hyvin ulkoistaa. Mut hyvä siinä olisi olla niin kuin sellainen perusasiat kaikesta hanskassa, että niin kuin eräs tilitoimistoyrittäjä sanoi eräälle asiakkaalle, että hän hoitaa teidän kirjanpidon, mutta hän ei hoida teidän taloudenpitoa, niin siinä on semmoinen pieni livahde-ero, niin kuin ehkä ymmärrätte. Monenlaista osaamista sitten tietenkin, jos teille tulee joku töihin, niin tämmöinen niin kuin johtaminen, miten te saatte ihmiset pidettyä motivoituneena, miten kehitätte yrityksen toimintaa, näitä kaikkia juttuja. Mutta nämä on semmoisia asioita, että nämä on kaikki opiskeltavia juttuja. Mulla on käynyt muistuu mieleen eräs mainostoimistoalan yrittäjä, niin hän sanoi, että kaiken mitä hän tästä asiasta osaa, hän on opiskellut YouTube-videosta. Eli sitä tietoakin voi niin monella lailla tulla ja me autetaan niissä monissa asioissa. Ei me ruveta teille web-sivuja vääntämään eikä semmoisia juttuja, mutta ylipäänsä se niin pienenä yrittäjänä tai yksityisyrittäjänä, jos aloitatte, niin ongelma on monesti se, että teillä on niin sparrauskaverina peilikuva, niin se ei välttämättä ole se paras tuki tulee sieltä. Niin on hyvä aina jonkun muun kanssa keskustella. Ja minä nyt tarjoudun vapaaehtoisena kaikenlaiseen tämmöiseen yrityspallotteluun, ja meitä on tosiaan muitakin löytyy. Vaihtoehtoja. Minkälaisia vaihtoehtoja siihen yritysideaan nyt, tai yrittäjyyteen nyt sitten löytyy, niin teille voi olla ihan joku aivan uniikki idea, joka on hieno juttu aina. Voi olla olemassa oleva liikeidea, mitä ei täältä vielä löydy, tai koette, että semmoiselle on tarvetta. Mutta se voi olla, ei nyt ehkä tässä kohtaa vielä, mutta niin kun erittäin hyvä tapa alkaa yrittäjäksi on toimivan yrityksen ostaminen. Teille lähtee homma pyörimään ekasta päivästä lähtien, laskutus ja niin päin pois. Minä kun aloitin yrittäjänä, niin käytännössä niitä 2 asiaa ja perhettä elätettiin oikeastaan eka vuosi lainarahalla, että siinä piti olla aika iso luotto siihen hommaan, mutta siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Voitte ehkä päästä osakkaaksi johonkin toiseen yritykseen, eli teillä on sitten siinä niin kuin yrittäjäkumppani valmiina olemassa. Ehkä yrittäjäksi voi tietysti alkaa vaikka kaverin kanssakin, että perustatte osakeyhtiö ja kumpikin ottaa sen firman osakkaita. On franchising-yrittäjyys on myös hyvä tapa aloittaa yrittäjyys, eli ikään kuin valmiiseen konseptiin saatte hyvinkin paljon tukea siltä franchising-antajalta. Tunnetumpia esimerkkejä, esimerkiksi joku McDonald's tai R-kioski, ja näitähän löytyy oikeastaan miltä tahansa alalta tänä päivänä löytyy näitä frankkariyrityksiä. Se on yksi hyvä tapa aloittaa yrittäjyys. Ei tarvitse ikään kuin keksiä sitä pyörää ensin, vaan hyvinkin testatun konseptiin pääsee ja sitä rataa. Sivutoiminen yrittäjyys opiskeluiden ohella tai töiden ohella. Ja just mainitsin nämä laskutuspalvelut ja kevyt yrittäjyyspalvelut. Ja nyt mennään tähän yritysmuotoon sen kummemmin. Näistä asioista sitten jutellaan, kun pääsette mun juttusille käymään. Ja niistä toki löytyy näistä kaikista aiheista tietenkin netistäkin paljon juttua. No, tämä osa-aikainen yrittäjyys tässä vaiheessa opiskelijoita on osa kuuntelijakunnasta voi olla hyvinkin teille semmoinen juttu, mitä te nyt voisitte soveltaa. Ja moni opiskelija tekee töitä opiskeluiden ohella, mutta ehkä se voisi olla yrittäjyys. Ei nyt sieltä näette vähän noita lisäkohtia. Lisää tuloja voi saada opiskelijan tiedän, että se ei ole hirveän leveä se leipä ainakaan opintotukien varassa. Ei kevyttä yrittäjyydestä, jo tuossa kerrankin, niin kuin sanoin, mutta siinä nyt ei mitään näykään enää tuolla. Mutta kevytyrittäjyydestä minulla täällä näkyy jotain, mutta siitä ei nyt oikeastaan sen kummempaa tiedostatte, vaan tämän vaihtoehdon, että se on oikeasti pienempi pomppu kuin te arvaattekaan tämmöisen kevytyrittäjyys- tai laskutuspalvelun kautta alkaa yrittäjäksi. No,
Siellä ei näy nyt meidän muidenkin kollegoiden kuvia, mutta oikeastaan tässä vaiheessa kiitän teitä kaikkia mielenkiinnosta. Paljon jäi vielä kertomatta, mutta nyt niin kuin äärettömän matalalla kynnyksellä olette vaan minuun yhteydessä ja buukkaatte käyntiä tai varaatte vaikka sähköisestä ajanvarauksesta meidän nettisivujen kautta ajan ja tuutte aiheesta keskustelemaan, jos teillä tämmöisiä ajatuksia on jossain kohtaa virinnyt. Ja korostan nyt sitä, että ei tarvitse miettiä sitä, että setä nauraa mulle ja mun idealle. Että ei varmasti naura kyllä, että koska ihan niin kuin alkuvaiheessakin voi siitä ja kannattaa ehdottomasti asiasta keskustella jonkin muun kuin sen peilikuvan kanssa. Niin tämä on nyt niin kuin hyvä tietää ja tässä vaiheessa toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Ikävä kyllä ei jää tänne nyt palloilemaan niin kuin aikaisemmat tai kertomaan lisää tänne tämän tilaisuuden jälkeen, mutta nyt tietysti on muutama tai pari minuuttia aikaa kysyä, jos tulee kysymyksiä ja toki lähestykää mua WhatsAppilla tai soitelkaa tai miten kaikki konstit on käytössä. Mutta olisiko nyt jollain jotain kysyttävää tässä kohtaa? Täytyy vain suositella, että hyvät palvelut, 2 yritystä perustatte teidän kautta. Kiitoksia. Siihen me pyritään. Mun on pakko nyt, kun tämän kehu tässä tuli, niin pakko sanoa, että meidän asiakastyytyväisyys on 0-5 asteikolla 4,7. Eli väittäisin, että aika asiakaslähtöistä palvelua meiltä kyllä saa. Ja tosiaan niin kun nuorimmat asiakkaat on alaikäisiä, niin he ei voi ilman vanhempia yritystä perustaa. Että siitä lähdetään. Ja oikeastaan taisi nyt eilen olla yhteydessä mun vanhin asiakas, joka oli perustamassa yritystä. Ikä oli 79, eli kaikkea siltä välillä. Kiitoksia. Kiitoksia. Hei vaan kaikille. Mä oon Kaisa Rajaniemi. Ulosottolaitoksessa toimin ennakoivan talousneuvonnan asiantuntijana. Meitä on noin 16 asiantuntijaa sijoitettuna ympäri Suomen. Ja itse mulla on virkapaikka Vaasassa, mulla on siellä kollega. Ja meidän alueena on sitten tämä Keski-Pohjanmaan alue, Pohjanmaan alue ja Etelä-Pohjanmaan alue. Ja näissä 3 maakunnassa sitten tällaista ennakoivaa työtä sitten pyritään tekemään. Eli pyritään lisäämään kansalaisten talousosaamista ja sitten vähentämään velkaantumisesta, ylivelkaantumisesta aiheutuvia ongelmia. Eli tämä on aika lailla uutta toimintaa ulosottolaitoksessa. Tehdään tätä yhteistyössä myös talous- ja velkaneuvonnan kanssa, eli oikeusaputoimiston talous- ja velkaneuvonnan kanssa. Mutta tänään paikalla minä, Kaisa Rajaniemi, talous- ja velkaneuvoja ei nyt sitten tänään päässyt paikalle, mutta minä kerron nyt sitten näistä asioista. Eli mitä tapahtuu, jos jäät laskun maksamatta? Tällainen on otsikkona. Kerron vähän tähän liittyen ja sitten kerron vähän myös ulosoton toiminnasta. Eli perintäprosessista. Moni ei tule ajatelleeksikaan, että meillä on Suomessa kahdenlaisia velkoja, eli näitä laskuja, mitä jokaiselle tulee maksettavaksi. Eli on yksityisoikeudellisia ja julkisoikeudellisia velkoja. Näillä on kaikilla kuitenkin yhteistä se, että kaikillahan on aina eräpäivä. Kaikilla laskuilla on eräpäivä ja siihen eräpäivään mennessä sitten se lasku olisi hyvä maksaa. Ja jos sitten sitä ei makseta, niin sitten tulee maksumuistutus. Eli noin 2 viikon päästä eräpäivästä, jos ei sitten laskua ole maksettu, niin tulee maksumuistutus, että lasku on maksamatta. Ja näitä voi tulla pari kappaletta ja aina on se 2 viikon väli, että tulee sitten seuraava. Ja edelleen, jos sitten se lasku on maksamatta, niin sitten perintätoimistot tässä kohtaa lähettää maksuvaatimuksen. Kaikki laskuttajat ei toki perintätoimistoa käytä, mutta jos käyttää, niin sieltä tulee maksuvaatimus. Eli lasku maksamatta pyydämme pikaisesti maksamaan. Ja näitäkin voi tulla 2 kappaletta. Ja myöskin 2 viikon välein. Ja tässä kohtaa sitten
palataan tuonne ylös, eli oli ne yksityisoikeudelliset ja julkisoikeudelliset velat. Niin tässä vähän näiden velkojen niin kuin, käyttäytyminen ikään kuin, että miten se tässä perintäprosessissa menee, niin eroaa nyt sitten toisistaan. Eli yksityisoikeudelliset velat, tänne kuuluu puhelinlaskut esimerkiksi, kaikki lehtilaskut, kaikki Spotify, Netflixit, luotot. Ne kuuluu tänne kategoriaan ja nämä tarvii aina velkomustuomion. Eli käräjäoikeuteen menee, käräjäoikeus katsoo sen velan oikeellisuuden ja antaa siitä velkomustuomion eli maksutuomion. Ja se on punaisella tuolla sen takia, että siitä tulee maksuhäiriömerkintä sitten velalliselle. Ja julkisoikeudelliset velat. Julkinen sanasta voi päätellä, että siihen liittyy jotain julkinen, että jotain niin kuin verot, terveydenhuollon maksut, kuntien päivähoitomaksut, sakot, liikennevakuutusmaksut, jotka on sitten ajoneuvoilla pakollisia, kuuluu tähän kategoriaan, niin nämä onkin suoraan ulosottokelpoisia. Eli ei tarvitse sitä käräjäoikeuden maksutuomiota, vaan velkoja voi laittaa suoraan ulosottoon perittäväksi tällaiset maksut. Ja ne tulee myös sitten paljon nopeammin ulosottoon perittäväksi kuin vaikka se puhelinlasku. Tässä on tämmöinen hyvin havainnollistava esimerkki siitä, että miten pienestäkin maksusta voi tulla iso. Eli 30 puhelinlasku. Siinä vaiheessa, kun se sinne kotiin tulee tai vaikka sitten e-laskuna sinne verkkopankkiin, niin tosiaan 30. En maksa. Nyt en maksa tätä tai ei ole rahaa maksaa. Niin maksumuistutuksesta ensimmäisestä tulee 5 € lisää maksettavaa. Edelleenkin se on hoitamatta ja taas tulee 5 €. No sitten perintätoimisto rupeaa perimään sitä puhelinlaskua. Ensimmäisestä maksuvaatimuksesta tulee 14 € ja seuraavasta 7 €. Ja koska tämä oli semmoinen yksityisoikeudellinen velka, niin käräjäoikeudesta tulee sitten näitä oikeudenkäyntikuluja, maksuja tuohon päälle vielä huomattava summa. Ja siitä tulee vielä kaupan päällistä maksuhäiriömerkintää. Sitten aina se päätyy ulosottoon perittäväksi ja jos se pystytään kerralla maksamaan sitten se puhelinlasku eli velka sinne ulosottoon, niin ulosotto laittaa siihen vielä tuommoista ulosottomaksua 27 € ja tässä kohtaa 30 on tullut melkein 200 €. Eli todella paljon kuluja maksettavaksi siihen alkuperäiseen laskuun verrattuna. Ja tässä ei ole huomioituna, että jo koko ajalta kertyy viivästyskorkoa ja tällä hetkellähän se on 9,5%. Eli se tulee sitten vielä tuohon päälle, kaiken päälle. Ja se mitä korostetaan aina tässä kohtaa, että jos et sitä 30 pysty maksamaan, ole yhteydessä sinne laskun lähettäjään. Pyri sopimaan maksuajasta, pyri sopimaan, että maksat pienemmissä erissä tai sitten siirrät sitä eräpäivää. Mitä aikaisemmin sen teet, sen edullisemmaksi se sulle tulee. Eli aina voi pyrkiä neuvottelemaan ja yleensä siihen kyllä sitten suostutaan. Se on molempien etu, että se lasku tulee hoidettua. No, mitä sitten tapahtuu, jos se lasku ulosottoon menee? Ulosotto rupeaa sitä perimään. Ensimmäisenä ulosotosta lähtee velalliselle kirje, eli sellainen vireilletuloilmoitus siitä, että tämä asia, tämä velka on otettu ulosottoon käsiteltäväksi. Siinä kirjeessä on ulosottomiehen nimi ja yhteystiedot ja kannattaa ehdottomasti olla yhteydessä, vaikka ei pystyisi sitä velkaa maksamaan. Ulosottomiehen kanssa käydään sitten läpi se tilanne, että mitä seuraavaksi tapahtuu ja miten tässä voidaan edetä.
Sen jälkeen sitten, kun perintätoimet alkaa, niin ulosottomies lähtee selvittämään, että onko velallisella jotain tuloja, onko omaisuutta, mistä voidaan sitten lähteä ulosmittaamaan, että tämä velka saataisiin hoidettua. Ja velkaa voidaan periä ulosoton kautta niin kauan, kunnes se tulee kokonaan maksettua tai se vanhenee. Ja mitä se ulosotto sitten on? Monella liittyy paljon erilaisia mielikuvia ulosottoon. Ulosotto on yksi valtion viranomainen, oikeusministeriön alainen, ja ulosotossa toimitetaan pakkoperintää. Eli yleisimmin se lasku on jäänyt maksamatta ja sitä lähdetään sitten oikeusteitse perimään. Toimitaan puolueettomasti. Monesti mielletään varmaan niin, että velalliselta vaan peritään ja että se alkuperäinen, vaikka sen puhelinlaskun lähettäjä saa sen omansa pois. Mutta asiahan ei ole näin, vaan toimitaan molempien niin kuin, siinä ikään kuin katsotaan, että molempiin oikeudet toteutuu. Eli täysin puolueeton siellä näiden välillä. Ei suosita kumpaakaan, vaan aina kaikki toimet tehdään puolueettomasti. Ja mitä voidaan sitten lähteä ulosmittaamaan? No näitä tuloja. Palkkatuloja, eläketuloja, tilillä olevia säästöjä, veronpalautuksia ja myös omaisuutta. Mutta omaisuudesta sen verran, että sillä täytyy olla jotain arvoa. Tässä on mainittu auto- ja moottoripyörä esimerkkeinä. Ulosotossa on autolle määritetty noin 5 000 € arvoksi. Eli jos sen auton arvo on alle sen, niin ei lähdetä ulosmittaamaan. Myös paljon muuta omaisuutta. Metsäomistuksia, arvopapereita, arvotauluja. Myös jos on jotain rotueläimiä, kalliita hevosia, koiria, hyvin monenlaista omaisuutta. Ulosotto toteuttaa myös esimerkiksi häätöjä, eli tässä tapauksessa on sitten vuokra jäänyt maksamatta. Ja se vuokra pitää olla noin 2 kuukautta rästissä, eli yhden kuukauden vuokrasta, niin siitä ei vielä sitten asiat lähde etenemään. Osamaksutilitykset, eli ostetaan vaikka auto osamaksulla, ja siinähän on sitten kuukausittaisia näitä eriä, mitä pitää maksaa. Ja jos niitä eriä jää sitten lyhentämättä, niin sitten tarvittaessa myyjällä on oikeus ottaa auto takaisin ja ulosottomiestä siihen voidaan pyytää sitten avuksi. Venäjän pakotteista olette ehkä kuullut nyt tässä maailmantilanteessa, niin niitä myöskin toteutetaan ulosoton kautta. Tässä on muutama tilastotieto alle 30-vuotiaista nuoresta. Viime vuoden lopulta on tämä tieto. Eli ulosotossa velallisia nuoria on ollut vajaa 43 000. Ja keskimäärin on ollut vajaa 5 asiaa, eli velkaa velallista kohden. Eli on kertynyt jo melkein 5 eri velkaa sitten ulosoton perittäväksi. Ja keskimääräisen velan suuruus tuo reilu 6 000 €. No sitten mulla on tällaisia myyttejä tässä esityksessä myöskin. Eli olette varmaan kuullut aika paljon erilaisia tämmöisiä käsityksiä, mitä ulosottoon liittyy. Nämähän on monesti niin kuin virheellisiä, vanhentuneitakin käsityksiä. Ulosotossakin on tullut uudistuksia matkan varrella, että joskus on toimittu toisin, mutta mitä nyt tänä päivänä sitten on, niin tämä on aika yleinen, yksi ehkä yleisimmistä, mitä kuulee, että ulosottomies tulee kotiin ja vie televisioon. Se ei pidä paikkaansa. Eli valtaosa saatavista saadaan perittyä ihan sähköisin menetelmin, eli sitä ei tarvitse velallista tavata ollenkaan. Ja yleisimmin ulosottomiehen tapaa siellä ulosottolaitoksen toimipaikassa, eli ei tulla sinne kotiin. Ja tuossa vähän äskeisessä diassa sivusin tätä, että mitä voidaan ulosmitata, niin ihan tämmöistä perustavanomaista kodin irtaimistoa, millä ei ole suurta arvoa, niin ei lähdetä ulosmittaamaan.
Normaalit huonekalut, mitä jokaisella kotona on, ei ulosmitata. Ei myöskään mitään kodinkoneita, jos ei niillä ole merkittävää arvoa. Jos ei ole jotain valtavan isoa taulutelevisiota, joka on joku, että sillä todellakin on sitten arvoa, että ei ole perustöllötin, mikä siellä sohvan vieressä möllöttää, niin ei ulosmitata. Eli ei myöskään mitään pelikonsoleita ja tämmöisiä. Sohvat jätetään rauhaan. Eli koska näihin liittyy tosiaan paljon käsityksiä, että miten se ulosotto toimii ja mitä se ulosmittaa ja mitä ei, niin ei aina kannata uskoa keskustelupalstoja eikä myöskään ehkä sitä kaveria, vaan ihan luotettavasta lähteestä kannattaa lähteä selvittämään, että mikä on oikeaa tietoa. No sitten opiskelijoita koskettava myytti tämäkin. Viekö ulosottomies opiskelijan vähätkin rahat? No, teidän on hyvä tietää, että opintorahaa, asumislisää ja opintolainaa ei koskaan ulosmitata. Jos kuitenkin ulosmitataan, niin kannattaa olla heti yhteydessä siihen omaan ulosottomieheen, koska heillekin voi sattua virheitä ja sitten tämä tilanne korjataan. Ja näitä tämmöisiä tilanteita on tullut etenkin opintolainojen kohdalla. Nämä on varmasti yksittäisiä ja harvinaisia tilanteita, mutta tiedoksi, että jos opintolainasta, kun se sinne tilille on tullut, niin ulosottomies tekee pidätyksen, niin se on silloin virheellisesti tehty. Eli ne kuuluu siihen teidän elämiseen tarkoitettuun varoihin ja niihin ei ulosotto saa koskea. Mutta siinä kohtaa, kun valmistutte, ja tuossa pankinkin esityksessä oli siitä maininta, että jossain kohtaa sitten ne opintolainat erääntyy takaisin maksettavaksi. Kun sen aika koittaa, niin niitä pitäisi sitten ruveta makselemaan pois. Ja jos niitä ei sitten maksa, niin niitä voidaan sitten ulosoton kautta lähteä perimään. No sitten on tällainen myytti, että nuoruuden tyhmyyksissä tehdyistä veloista joutuu kärsimään koko loppuelämän. Eli nuorena ei välttämättä ole vielä sellaista elämänkokemusta kaikilla, että osaisi tehdä aina järkeviä päätöksiä. Voiko niistä joutua sitten kärsimään koko elämänsä? Eli tämä on tosi hyvä tietää, että kaikki velat vanhenee joskus. Eli ei ole sellaista velkaa, että joutuisi koko elämänsä sitä kantamaan mukanaan, vaan kaikki vanhenee ja kaikilla veloilla on lopullinen vanhentumisaika. Ne julkiset velat, eli ne verot, terveydenhuollon maksut, sakot, niin ne vanhenee yleensä reilussa 5 vuodessa lopullisesti. Ja sitten ne puhelinlaskut ja Spotify ja muut kaikki, niin ne on sitten vähän pidempään, eli yleisimmin 20 vuodessa. Ja vanhoillekin veloille on mahdollista sopia maksusuunnitelma ja sitten sen myötä saadaan ne hoidettua. Eli ei kannata sitäkään ajatella, että tämä on niin vanha, että ei tälle enää mitään voi tehdä. Ja koskaan ei ole liian myöhäistä lähteä sitä omaa tilannetta selvittämään ja niitä ratkaisuvaihtoehtoja ja päästä sitten siinä tilanteessa eteenpäin. No sitten maksuhäiriömerkinnästä. Eli tavallisimmin se tulee siitä käräjäoikeuden antamasta maksutuomiosta, eli velkomustuomiosta. Ja se ei tule koskaan velalliselle yllätyksenä. Ennen tuomion hakua velkoja on lähettänyt kirjeen ja kertonut siinä kirjeessä, että käynnistää perintäprosessin ja varoittanut sitten, että siitä tulee myös maksuhäiriömerkintä. Ja käräjäoikeus lähettää haasteen. Tähän ei tarvitse vastata, jos kaikki tiedot siinä on oikein, mutta jos ne ei pidä paikkaansa ne velkatiedot, niin silloin siihen kannattaa reagoida. Eli kannattaa kyllä sen verran lukasta läpi, että olet samaa mieltä, että tällaisesta velasta on kyse. Ja sitten nämä julkisoikeudelliset laskut, kaikki ne terveydenhuollon maksut ja verot esimerkiksi, niin nehän oli suoraan ulosottokelpoisia. Ja
niistä ei tule silloin maksutuomiota, koska ne siirtyy ulosottoon suoraan. Maksuhäiriömerkintä näihin voi tulla sitten myöhemmin ulosoton ilmoittamana. Eli siinä kohtaa, kun velallinen todetaan varattomaksi, eli ei ole mitään, mitä ulosotto voi lähteä perimään, niin silloin se velka palautetaan takaisin velkojalle. Tai sitten, jos ulosmittaus, ulosottoperintä on kestänyt pidempään, niin sitten siitä voi myös tulla maksuhäiriömerkintä. Eli maksuhäiriömerkinnällähän on monenlaisia seurauksia. Se voi estää ja vaikeuttaa monenlaisia asioita. Esimerkiksi lainaa tai luottoa on vaikeampi saada. Osamaksusopimuksen tekeminen hankaloituu. Vuokrasopimuksen tai vakuutussopimuksen tekeminen hankaloituu. Monesti voidaan pyytää vähän pidemmän ajan maksuja etukäteen, vuoden, jopa 2 vuoden maksuja. Tai sitten voidaan kieltäytyä kokonaan esimerkiksi vakuutusta myöntämistä. Samaten puhelin- ja nettiliittymän avaaminen hankaloituu. Ja myös monet työnantajat tarkistaa luottotiedot siinä kohtaa, kun olisivat palkkaamassa teitä työhön, varsinkin jos siihen liittyy siihen työhön taloudellista vastuuta, rahojen käsittelyä. Eli sen työpaikan saaminen voi kokonaan siihen sitten tyssätä, että sieltä se luottotietomerkintä löytyy. Monesti nostetaan esille, että maksuhäiriömerkinnän saamiseen ja niihin seurauksiin liittyy paljon negatiivista ja vaikeuttaa ja hankaloittaa asioita, mutta siihen liittyy myös yksi hyvä asia, eli se estää lisävelkaantumisen. Se on monelle helpotus, koska siinä kohtaa ei ole enää mahdollista saada uutta velkaa. Ja maksuhäiriömerkinnät on pääsääntöisesti voimassa 2-3 vuotta ja poistuu kuukauden kuluttua siitä, kun siihen häiriön merkintään liittyvä velka on saatu maksettua ja siitä maksusta on ilmoitettu sinne luottotietorekisterin ylläpitäjälle. Ja meillähän on Suomessa 2 tämmöistä rekisterin ylläpitäjää, Suomen asiakastieto ja Dun & Bradstreet. Ja näiden kautta voi jokainen meistä kerran vuodessa tarkistaa omat luottotietonsa maksutta. No sitten mulla on tässä vielä esimerkki tämmönen, että miten auttaisit kaveria? Eli mulla on nyt nämä menot, mutta ei varaa kaikkeen, että missä järjestyksessä nämä kannattaa maksaa. Eli mikä on laskujen maksujärjestys? Sitäkään ei tule monesti ajateltua, että jos on paljon laskuja eikä kaikkiin riitä rahaa, niin mikä lasku pitää ensimmäisenä maksaa? Ensimmäisenä tulee asuminen. Eli se katto säilyy pään päällä. Jos olette vuokralla, niin hoitakaa se vuokran maksu ensimmäisenä. Se on kaikista tärkein. Seuraavana tulee lääkkeet ja ruoka. Sen jälkeen tulee puhelinlasku ja sitten tulee kaikki nämä harrastuksiin ja muihin menoihin liittyvät maksut. Eli aina ensimmäisenä turvataan asuminen, katto pään päällä. Kaikista tärkein asia. Tässä on vielä muutama vinkki ulosottoviranomaisen näkökulmasta. Eli avatkaa kaikki kirjeet, mitä kotiin tulee. Pysykää ajan tasalla siitä, tuleeko sieltä laskuja. Ja asiat tulee aina selvittää. Eli ei ole se joku, joka hoitaa, vaan silloin kun te olette omassa elämässänne se tärkein henkilö ja hoidatte myös ne talousasiat, niin te hoidatte itse kaikki asiat. Ja keskustele asioistasi velkojan kanssa. Eli jos tulee niitä tilanteita, että ei pysty maksamaan, niin olkaa aktiivisia, olkaa yhteydessä velkojiin. Ja jos ulosottoon on päätynyt jotain, niin myös sinne ulosottoon olkaa rohkeasti yhteydessä. Ja joka paikkaan voi aina ottaa jonkun tukihenkilön mukaan. Jos se helpottaa sitä asiointia, niin ottakaa joku kaveri mukaan esimerkiksi tukihenkilöksi.
Ja tuossa myös korostetaan että hoitakaa aina ensimmäisenä vuokra. Ja aina on mahdollista jotain, kysykää rohkeasti apua. Eli kenenkään tilanne ei ole niin paha, ei kenenkään, etteikö jotain ratkaisuvaihtoehtoja löytyisi. Tässä haluan vielä nostaa esille tämmöisen tärkeän palvelun, mikä täältä Kokkolastakin löytyy. Meillä on tällä hetkellä noin 30 talousneuvolaa ympäri Suomen. Eli jos on jotain raha-asioihin liittyviä huolia, kysymyksiä mielessä, niin talousneuvolassa on tämmöinen moniammatillinen tiimi, riippuen vähän paikkakunnasta, että ketä siellä on paikalla, mutta voi tulla ihan vaikka anonyymisti ilman ajanvarausta keskustelemaan omista asioistaan. Täysin maksutonta palvelua. Ja täällä toimitaan yritystalo Evaldin pohjakerroksen tiloissa. Siellä meillä on semmoinen neuvotteluhuone ja siellä otetaan sitten asiakkaita vastaan. Siellä on minun lisäksi talous- ja velkaneuvonnan asiantuntija, Kelan asiantuntija ja sitten sosiaalipalveluista asiantuntija auttamassa. Voi myös soittaa, jos ei pääse paikalle. Ja sähköpostillakin voi jättää yhteydenottopyynnön, niin soitellaan sitten sieltä talousneuvolasta, kun ollaan seuraavan kerran koolla. Ja autetaan sitten sitä kautta. Eli koskaan ei talousasioiden ja taloushuolien kanssa kannata jäädä yksin, vaan aina kannattaa pyytää apua. Monenlaista apua on saatavilla. Tästä vielä, mistä meidät löytää sosiaalisesta mediasta. Ja lopuksi sitten haluan sanoa kiitokset. Paljon kiitoksia. No, kyllä. Ja, on kaikki esiintyjät saanut puheenvuoronsa ja käyty läpi maasta vähän mitä kaikkea tähän nuorten taloustaitoon kuuluukin. Ja seuraavaksi me tulee olemaan täällä paikan päällä, jos jotain kysyttävää, niin tulla käymään. Näin poispäin. Haluan kiittää vielä kaikkia, jotka liiputivat puheenvuorossa ja kaiken järjestelyillä, että täällä saatiin olla ja niin poispäin. Kiitoksia.